Eli joo. Niinpä, eli Halloweeni ja monessa pelissä kaiken maailman Halloween spesiaaleja. Votissa se on sitten tällainen, että sulla on kaksi tankkia täällä, millä sä voit pelata. Ja Mayhem on 15 vastaan 15, ihan normaali. Nämä kaksi on käytössä. Ja sitten Onslaught on tällainen, että tapellaan tätä vastaan. Eli tällainen näin. Ja mä nyt näytän kummankin tuossa yhden ottelun niistä. Ja no niin, niin tietysti tässä on myös se, että on uusi UI, tai tämä hienon näköinen, vau, upea. Eli joo, sitten tosiaan normaaliottelu pääsee täältä. Sitten täältä on, seasoni on loppu, eli se on, no niin, se on vaan loppu. Ja tämän näköinen vehje, ja tässä on kaksi tykkitoja, niin eli kummallakin pystyy ampumaan. Ja tässä on kanssa. Mut kuten näkyy, niin tämä taempi tykki toinen ei käynyt kokonaan. Nää kaksi. Ja ottelut tulee, niin tosta... ottelut tulee, niin näkee minkälaista ne kummatkin on. Näin. Niin ja kaiken maailman juttuja täältä saa, mutta mä en ole niistä niihin paneutunut ollenkaan. Ollenkaan. Ei kuottelui. No niin, tässä on sitten tää PvE, jota sitten epäilen, tää lähtee. Ottaa speedia vähän lisää. Noin. PvE, ja pelaan siis tuolla Steinillä. Ja tässä tuossa tykki toinen ei käy, nyt on ihan eteenpäin. Ja pitäisi tappaa botteja. Botteja on 14. Ja aina kun tapaat sellaisen, että sen ruumiin luokke, niin sä hiilaat jotakuta sun tiimissä, joka on vahingoittunut. Eli näin. Tähtää pitkään, mutta on tarkka. Ja niin kuin näkyy tykki toinen, niin lähti kääntymään vasta toinen tykki toinen. Au. Nyt meitä nappuisi toisen tykki toinen vaan. Noin. Ja liikaan kylki sitä kohti, mutta mitäs teet? Nyt mä otan liikaa osumaan. Pitäis päästä pelottamaan, mutta mulle ei ole jossain jätössä. Noni, pieni lakipiikki. Ja toi pitäisi olla pois. No, aha, ei kuollut vielä. Yritän ottaa oikealla kiinni tai sammaa tuota kylkeä. Nyt mä käännän sen tuo näkyy tuo toinen tykki tuo, niin, ja... No ei. Oi lue, no, menee tuonkin. Onneksi tuli hiiliä. Ja sitten lähdetään eteenpäin. Joo, täällä mennään. Onneksi ei tiennyt mitään liian hitaat näistä tähän. Systeemi, mutta tämä PV on kyllä aika tylsä. Nyt ammutaan tuolla takatville. Noin. Ja käsiellä pohjaa ja käännytään. No joo, se kääntyy niin päin pinkkala. Ja sitten uudestaan se kippu. Noin. Se ampuu mun vuoro. Tuo on tuo Leviathan. Siinä on paljon tykkejä. Ja pitää täällä alapelti. Sieltä menee läpi. Ja sitten nämä tällaiset osat, mitkä tässä on, nämä pyöleet, niin jos saat niin, se on niin kuin sama kuin löytyy leivampu. Eli se just tulee stunni. Okei. Ja tuolla Leviathan on tykkejä enemmänkin. Ja alapelti. Okei, se tulee ihan liikaa kuuloon. Au. Second day. Eli nyt se tähtää minua. Oi, älä osu.
2023. Nyt ei jäädä enää tähän, mulla on pyörä niin vähän sen raken muita pois tuolta. Esimerkiksi tuo... Minimap. Katso sitä välillä. Jee, hiiliä tuli joltakulta. Hiiliä tuli joltakulta. Puolivälissä ollaan, nyt pitäisi saada tapettua pikkuhiljaa. Sen päätökki tähtää minua. Au. Onneksi ei tullut läpi asti, susta on paljon enemmän damakea. Kakkostykillä, kuten näkyy. Ai! Ui. Nyt on se vähän kulmaa, että meneekö läpi. Meni. Ja sitten eteenpäin. Eteenpäin. Kylki. Siitä menee. Sitten päästään ampuu kakkososella. Noin. Osuma. Kakkososella. Ei mennyt läpi. Hui. Ai, miksi mä en tähdännyt tuohon? Kakkostykillä. Hitto, main gun, it's back in you. Secondary tähtää. Ja silloin on secondary enemmänkin. Se ei saa päästä tuonne portaaliin, mikä näkyy tuossa edessä, tai muuten game over. Nyt se suuttu. Tänne portaaliin se on menossa. Siitä vähän secondarylla, kun se tähtää mua. Ai, älä sinä huu. Jostain syystä nyt tuli... hemmetti. Pakko mennä ampua secondaryilläkin. Ai, nyt osu tohon. Nyt tulis tunni. Pyytäntti kohtaamista myös läpi. Ja boom. Kuolin. 2 000 jäljellä. Seitsemän ja otteluaikaa jäljellä. Joo, ja sitten tällä ns. Isommalla vehkeellä menee miten menee, nyt tää tulee näytille.
ei vielä enää ketään. Eikö ne tää PvP? Hehe, joo. Elikkä ei lähdetä vielä katsomaan. Tässä on tuossa PvP:ssä, niin voi olla minkälaista vastaa tahansa, koska kaikilla nämä tankit on sitten tottuneita pelaajia tai ei tottuneita. Tuolla on toinen Steini. Tuolta löytyy vastustaja. Viis. Ei osu. Sitten toi tuolta. Au. Koijaslennus mun ottaa mukaan. Ja sitten liikkuu tuolla loppunimen osa. Liikkuu. Uiii. Joo, mennään tätä kautta. Vasta nopeammin ottelu. Mulla on vielä nopeet. Ah, kuti. Ja siellä on vielä viimeinen. Tankkiäppi. Näyttää mitä kannattaa. Eli tässä on 12 tykkitroonia. Minkä tätä toinen näyttää? No, joka tapauksessa näin. Tässä oli tää Halloween spesiaali. Halloween spesiaali. Loppidou. Teams koe tuskin mikä erikoinen. Joo, ei. Ja rahaa tästä ei tule. All right. Selvä vaan kertaa. Business.